Minä päivä järjestetään tänä vuonna jo 9. kertaa ja mukana on ennätysmäärä yhteistyökumppaneita. Ylen kanavilla heittäydytään mitä erilaisempiin tempauksiin kehitysmaiden lasten hyväksi. Mukana kampanjassa on myös erinäisiä julkisuuden henkilöitä. Joo, siis toista kertaa nyt peräkkäin järjestetään tämmöinen YleX:n bailumaraton nenäpäivän puitteissa. Ja viime vuonna meillä oli kaksi tiimiä, jotka kiersi molemmat 21 bileet, mutta nyt mennään yhdellä tiimillä ja tämä yksi tiimi kiertää 42 bileet vähintään. Kaikkein hauskin tässä varmaan se, että me ei tosiaankaan tiedetä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Että kaikki on meille pelkkiä yllätyksiä, jokainen paikka, mihin me mennään. Ja toivottavasti saadaan mahdollisimman paljon rahaa kasaan, koska se on kuitenkin se, minkä takia tätä tehdään. Tämä on suuri ilo. On ollut olla jo useampana kertana mukana, mutta jotenkin tämä tämmöinen hyvän tekeminen on semmoinen, mikä aina koskettaa ja jotenkin tuntuu hyvin omalle jutulle. Että kun sanotaan, että maailma on semmoinen, minkälainen me siitä tehdään, niin tämä on ainakin semmoinen maailma, mitä minä haluan olla mukana tekemässä. 22.10. järjestettiin myös Umon nenäpäiväkonsertti, joka oli tribuutti Juice Leskisen musiikille. Konsertista erikoisen teki siinä käytetty uusi tekniikka, Silent Gig. Me ollaan pitkään haluttu jossain niin kuin testata studio-olosuhteessa sitä, että miltä tuntuu yleisöstä, jos yleisö pääsisi intensiivisemmin olemaan läsnä niin kuin siinä itse musiikissa ja musiikin tekemisessä. Ja sitten me jostakin keksittiin näitä Silent Gig-konsertteja ja päätettiin, että me testataan samaa asiaa nyt täällä meillä, että annetaan luurit korvaan ihmisille ja annetaan ihmisille se kokemus siitä, että sä olet ikään kuin itse osa sitä musiikkia ja osa sitä musiikin tekemistä siinä itse tapahtumassa. Nenäpäiväkampanja huipentuu nenäpäiväshowhun 6.11. Tampereella.